No niin, terve taas pitkästä aikaa, hyvät ystävät. Joulusina meni ja nyt kun kaikki on kattonut ihan riittävästi Netflixiä ja syönyt suklaata ja kinkkua ja muita tuota, niin ja hengästyy ihan kun ajatteleekin, että pitäisi vielä syödä kinkkua. Ja ennen kuin lähdetään taas sitten jahteihin ja muihin juustohöyläprojekteihin, niin nythän me sitten julkaistaan kilpailun voittajat. Mä oon nyt tulostanut tähän pihalle kaikki osallistuneet kommentit. Niitä oli jotakin noin 100, että kiitos hei kaikille. Ja aika harva jakokaan, että niin kuin oli puhe, että ei kannata jakaa, niin on sitten paremmat tuota, niin mahdollisuudet voittaa. No niin kuin me muista enää, että mikä paketti oli mitäkin, niin tarkistetaan. Mulla on täällä YouTubessa sellainen video, mistä sen voi tarkistaa. Tuolta. No niin. Nyt kun me tiedetään, mikä se C-paketti oli, otetaan C-paketti esille. Eli C-pakettihan oli paita ja lippis. Olikohan siellä vielä tarraki? Tämä paketti. Ja nyt kun mä käyn läpi nämä kommentit täältä, mun tälleen merkannut tähän aina, että mikä on, mikä paketti ja mikä oli hyvä kommentti. Ja mitään logiikkaahan näissä ei sitten ole, että ei voi valittaa. C-paketti menee kommentille, joka kuuluu näin. C-paketti ehdottomasti. Eivät radalla oikeasti tiedä, että olen köyhä ja ammun parnaulia. Se onkin hyvä. Mä teen itse samalla tavalla. Elikkä C-paketin kommentti Jarkko Suntioinen. Videon lopussa tulee sitten ohjeet, miten tämä prosessi menee sitten loppuun asti, mutta Jarkko Suntioinen, onneksi olkoon, paketti C. Nyt on hyvä esittää siellä radalla, että ampuu myös lapua, vaikka ampuukin parnaulia. Täytyy olla kyllä tosi halpa merkki, kun en ole koskaan kuullutkaan. Mutta niin tekee monet muutkin. Minäkin lataan patrunat aina, Sakon patrunat, lapuan laatikkoon. Siinä on vaan se huono, kun pitää sitten piilotella hylsynpäitä, että kukaan ei näe. Kyllä, hyvä. Sinne lähtee. Sitten paketti B. Som Iberta. Mikäs se oli? Huomioliivi ja hieno lippis. Talvi sellainen. Ja mennäänpä etsimään täällä, missä on paketin B:n paras vastaus. B-paketin paras kommentti ja sitä myöten voittaja tälle paketille. Kommentti kuuluu näin. B-paketti niin pääsi syksyllä koittamaan, vetääkö lapuan kamppeet mahdollisen ensimmäisen hirven luokseen. Eihän sitä tiedä, vaikka toimis kuin ruisleipä. Aika nokkelaa. Teerivideot ollut itsellä niitä mieluisimpia, koska mikä se mukavampaa kuin onnistuminen lukuisien epäonnistumisen jälkeen. En kyllä itse oikein ymmärrä, että mihinkä epäonnistumisiin tässä nyt viitataan, mutta olkoon. Kuitenkin tämän kommentin on jättänyt Otto. Onnes olkoon Otto. Sinne meni paketti B. Sitten meidän kaikkein, omasta mielestäni ainakin, ja äitini mielestä, paras paketti on tämä Fleese takki ja Pipo. Sen mä muistan, että se on A-paketti. Ja nyt valitaan paras kommentti sille. Tämä oli helppo. Heti kun mä tämän kommentin luin, niin mä tiesin, että tässä on voittaja. Kommentti kuuluu näin. Koska antaisin iskälle joululahjaksi, niin se jaksaisi käydä munkaa metillä ja kalalla, kun olisi lämmintä. Ja hienoa päällepantavaa. Ja isi on myös tosi tavaraurheilija. Niin sitten se saisi vähän motivaatiota käydä eräilemässä. Tavaraurheilija. Siis tavaraurheilija. Loistava termi. Tavaraurheilija. Tavaraurheilija. Tosi hyvä nimike kaverille, mikä ilmeisesti tavaraurheilija voisi kuvitella olevan semmoinen, mikä
tykkää harrastaa kaiken näköistä, mutta ensimmäisenä hankkii kaikkia tarvikkeita siihen ympärille. Itse en ollenkaan ymmärrä sellaista. Mutta kommentti on loistava. Tavaraurheilija oli avainsana. Tavaraurheilijalle pitää saada semmoset kamppet, että vittii käydä siellä harrastamassa. Joten kommentin antaja Enni Saarinen, voit käydä kertomassa isällesi, että nyt tuli hyvä paketti. Okei, tavarapaketti. Varmaan lähtee muuten eräilemään. Hienoa, kiitoksia. Nyt on kaikki paketit jaettu. Ja sitten helpoin osuus. Tehdään niin, että voittajat, jos ei muista omaa nimeänsä mainituksi, niin kelaa vähän taaksepäin ja kuuntelee uudestaan. Voittajat ottaa minun yhteyttä. Minun YouTube-kanavalta löytyy ja tämän videon alta Facebook- ja Instagram-tilit. Niitä voi käydä muutkin tykkäämässä. Ja sitä kautta laittaa yksityisviestin, että hei, minä olen tämä ja voitin semmoisen paketin. Jatketaan sitten siellä yhteystietojen vaihtamista, että saadaan paketit postiin. Ja sitten muut tilaajat ei saa yrittää huijata. Mä otan nimittäin selville heti tämä. Mulla on kikka kolmonen, millä mä tiedän, että kuka on, että onko oikea. Joten vain nämä kolme ottaa minun yhteyttä. Niin tässä asiassa. Kyllä muuten voi ottaa sitten muutkin, mutta näissä palkintoasioissa niin vain sitten nämä kolme. Hienoa, kiitoksia kaikille kommenteista. Ja nythän meillä on jo yli 1300 tilaajaa. Joten hyvä, että ehti tekemään tämän pois, koska pian tulee jo seuraava merkkipaalu. Eli 10 000. Hyvä. Nyt me lähdetään valmistautumaan, koska on välipäivät menossa, niin silloin ei tietenkään kukaan tee mitään. Ja valmistaudutaan nyt sitten kalastamaan. Voisi mennä vaikka pilkille tai jänismettälle. Mutta jotakin kuitenkin tässä ihan lähipäivinä. Kiitoksia tästä. Palataan aiheisiin.